Valkoinen uros. Kuollut noin 12 tuntia sitten. Pukeutunut siniseen verkkaritakkiin, jossa raitoja. Kuoleman syy. Pää on pyörähtänyt ympäri. 2 kertaa. Tämän jälkeen pää on asetettu takaisin. Katselusuunta eteenpäin. On vain yksi blondi, joka voi kääntää niskat nurin näin täydellisesti. Vain yksi. Aja! Turvavyöt. Aja! Mihin me ollaan menossa? Mä teen kaikki kysymykset. Et sinä. Sä oot vaan kuski ja pysyt sellaisena. Okei. Sehän ei kuulu sulle, mitä siellä on. Ja mietin, että mä oon ollut kans parisuhteessa joskus hankalassa tilanteessa. Mä ajattelin vaan, että tää ei oo mikään parisuhde. Okei. Mihin me ollaan menossa? Etelään. Palkkiometsästäjänä olo ei ole helppoa. Tällaiset tilanteet varsinkin vahvistaa sitä mietettä, mitä mä oon miettinyt jo pitkään. Että on aika jäädä eläkkeelle. Ootko sellainen palkkionmetsästäjä tyyppinen? Ei helvetti, mä ajattelen liian lujaa. Bounty Hunter, no. Eikö tää ole kaikki lempinimet? Mä oon miettinyt oman lempinimeni. Mä olisin Panssarjyrä. Tai Meathook. Mä oon Arttu. Okei. Toi jätkä kyselee aivan liikaa ja ihan turhia asioita. Mä oisin ampunut sen, jos mulla olisi ajokortti. We who are about to die, salute you. Nyt se kyselee mun tuloista. Mun on varmaan pakko kertoa sille, mitä mä tienaan, muuten mä en saa sitä hiljaiseksi. Puhutaan niinku tonneista. 10 tonneista. 100 tonnia, Okei. ootko tyytyväinen? No. Ja tuosta saa 100 tonnia. Se puhuu ja puhuu. Musta tuntuu, että aika oli ajatonta. Mulla ei itse asiassa pitkään aikaa ollutkaan ketään juttukaveria. Mä rupesin pitää tästä kundista. Mä haluaisin tietää sen nimen. Mitäs meillä täällä? Se on vähän isompi kuin sulla. Kato. Mä tiedän nää jutut. Tää on Magnum. Desert Eagle. Tää on kova. 50 kaliberi. Israelialaiset dikkaa näistä tosi paljon. Näissä on yksi tapa ampua yhdellä kädellä. Pitää saatana lujaa kiinni tästä. Jos pysähdyttäis apteekista tässä välillä. Strepsilsia. Niin, mä tarvitsin Strepsilsia vähän. Ja sit jäädään hakea sulle Gatorade, jos näytät siltä, että tarvitset. Päästään oikaiseen tästä näin. Aja vaan suoraan. Mun pitäisi varmaan kiittää sua. Sä teit tästä tosi helpon keikan. Joten kiitos. Ei kestä.
syy, minkä takia mä toimin aina vaan yksi. Tää homma rupee kusee. Mikä teit vaivaa? 2 saatanan torakkaa! Pitää liiskata! Hei näin! Sun pitää vaan ymmärtää se! Laittaa se sinne pieneen pääkoppoon! Ja jos ei se mene sinne laittamalla, niin mä laitan sen sinne! Tää on se pisara, mikä on mulle liikaa. Mä oon aina tiennyt, että mun aikana koittaa joskus. Mut mä en ikinä tiennyt, että se koittaa hyvässä seurassa. Kiitos. Ai 100 tonnia vai? Joku viisas joskus sanoi. Mä en nyt muista sitä, mitä se sanoi. Se sanoi viisaita sanoja. Ja ne pisti mut miettimään, että silloin kun se suuri aika koittaa, niin sun pitää vaan antautua sille. Ja jättää huolet muiden huoleksi. Nyt mä oon tehnyt sen. Tää ei oo enää mun ongelma.